Joo, eli hei vaan kaikille. Mä oon palveluohjaaja Junnila Elina ja tässä on mun kollega Mirka Karesto. Ja tosiaan meidän puheenvuoroaiheena on asiakkaan palvelutarpeen arviointi ja palvelujen koordinointi. Ja se, miten me ollaan nyt rakennettu tämä meidän puheenvuoro on niin, että tullaan esittelemään teille kaksi vähän erityylistä asiakastapausta, joilla kuitenkin siellä ehkä sitä raipohjaa on hieman samansuuntaiset, ei kuitenkaan täysin identtiset. Ja lisäksi pohditaan, että mitä itse asiassa RaiScreener meille palveluohjaukseen työvälineenä, mitä hyötyä me siitä saadaan ja mitä se ylipäätänsä meitä hyödyttää. Ja lisäksi käydään läpi vielä tämmöisiä palvelutarpeen arvioinnin ja palvelujen koordinoinnin haasteita, joita palveluohjauksessa ollaan tyrmätty. Eli meillä tosiaan palveluohjauksessa on käytössä työvälineenä RaiScreener. Ja mun asiakaskeissi, jonka mä nyt tuun teille esittelemään, on tämmöinen 84-vuotias Birgitta, joka on ollut osastohoidossa lonkkamurtuman vuoksi. Ja hän on nyt sieltä sitten kotiutumassa ja kotiutuksen yhteydessä jo sitten kotihoidon palveluja oli tarpeen lisätä, eli hänellä oli aikaisemmin kotihoidon palvelut palvelusetelein 2 kertaa viikossa ja lisäksi yksityisesti hän oli järjestänyt itselleen siivoojan. Ja tämä mistä tunnistettiin heti, että jep, hän tarvitsee nyt kotiutuksen yhteydessä vähän lisää kotihoidon tukea, liittyi siihen, että osastolla oli herännyt huoli, että miten se hänen lääkehoito ihan oikeasti nyt siitä sitten lähtee sujumaan. Että siellä oli muutoksia tehty ja havaittu, että ehkä se ei ole kotioloissa ihan niin justiinsa sitten toteutunut. Sen verran hänen taustasta, että hänellä oli tämmöinen asumiseenkin liittyviä haasteita siellä, eli tämmöinen kolmikerroksinen omakotitalo. Ja onneksi siellä tästä, kun puhuttiin tästä läheisavusta, niin siellä on miesystävä ja tytär, jotka on hyvinkin tiiviisti ollut hänen arjessaan mukana ja tukena. Mutta sitten jos katsotaan ihan viimeistä pallukkaa tuolla, niin että minkälaista tämmöistä ihan sairauspohjaa hänellä on, niin kyllähän siellä erilaisia toimintavajetta ja arjen haasteita aiheuttavia sairauksia taustoit kyllä löytyy. Et se, mikä hänen kohdallaan on hyvin haasteellista, että hän ei itse, esimerkiksi levynkappaleen tautidiagnoosi on hänen omasta mielestään täysin virhediagnoosi ja hän voi varsin mainiosti. Mutta sitten jos ajatellaan, että mitä sitten, että tosiaan käytetään RaiScreeneria työvälineenä, niin sen avulla mehän pystytään tunnistamaan myös niitä voimavaroja. Vaikka siellä tulee paljon esiin niitä haasteita ja saadaan myös kammettua sitä asiakkaan omaa ajatusta ja toivetta ja tavoitteitakin, niin niitä voimavaroja myöskin saadaan selville. Ja sehän on oikeastaan se perusta sitten siihen, että mitä kautta me pystytään valjastamaan, että jos meillä herää huoli, mutta asiakkaalle ei ehkä niinkään, niin niiden voimavarojen kauttahan me pystytään sitten rakentamaan sitä tulevaa suunnitelmaakin. Et hänen kohdalla tilanne oli arviointihetkellä semmoinen, että näytti siltä, että arjen rutiinit sujuu kuitenkin suht mallikkaasti sen omaisen ja sitten tämän kotihoidon palvelun ja sitten niin kuin miesystävän tukemana. ADL-toiminnoissa siellä oli tiettävästi paljonkin niin kuin tämmöistä kyvykkyyttä, toimintakykyä, mutta hiukan jäi kysymysmerkille arviointihetkellä, että mitä siellä ihan oikeasti on tapahtunut sen kotiutuksen jälkeen, mutta mennään siihen hetken kuluttua. IADL-toimintoja ajatellen, niin tiettyjä toimintavajeita oli, mutta kuitenkin hän oli hyvinkin näihin arjen rutiineihin niin kuin kyvykäs, eli jos ajatellaan tämmöisiä perustarpeita, että saa aamupalat ja iltapalat ja muuta, niin siellä semmoista niin kuin toiminnanohjauksellisuutta oli kuitenkin näiden suhteen. Ja ihan mieletön motivaatio täällä Birgitalla, eli hän oli itse sitä mieltä, että kaikkein tärkein asia hänelle on se, että hän saa elää mahdollisimman itsekseen kaikessa rauhassa siellä omassa omakotitalossaan ja hän itse sanoi aivan suoraan, että hän on niin motivoitunut kuntoutumaan, että kyllähän tästä vielä reipastuu ja lähtee ulkoilemaan ja muuta. Ja tämä oli ehkä se, mikä tässä arvioinnissa korostuikin, että jes, kiitos Birgitta, kun sanoit tämän, niin tämän pohjan ehkä pystytään rakentamaan vaikka ja mitä. Mieliala hänellä oli varsin hyvä, eli hän oli oikein virkeä, hyvän tuulinen. Ehkä aikaisemmat niin kuin tiedot ja kirjaukset hänestä antoi viitettä, että asia ei ehkä näin mukavasti olisi ollutkaan, mutta nyt kotiin päästyään niin tuntuu, että tällä saralla niin hän voi varsin hyvin.
Ja jos ajatellaan nyt tämmöistä terveydentilannetta, minkälaista oireistoa tai vaivaa tai murhetta hänellä oli, niin siellä ei oikeastaan suuria tämmöisiä terveydentilaan liittyviä haasteita hänen kohdalla kyllä ollut. No, yhtä lailla niin selvitellään sit siinä arvioinnissa myös toimintakykyä. Tähän nyt on nostettu vain muutama, eli älkää nyt käsittäkö väärin, että tämä on kaikki, mitä RiceCreenerista irti saa. Mutta tässä on nyt ehkä semmoiset muutamat, mitä haluttiin nostaa esiin. Eli hänen kohdallaan ihan puhtaasti huoli heräsi kaatumisista, eli senhän vuoksi hänellä myös se lonkkakin oli sit murtunut. Ja rollattori hänellä siellä oli apuvälineenä, mutta sen käyttö oli vähän niin ja näin, että käytän nyt, mutta en sitten hetken päästä. Ja sitten tästä kognition alenemasta johtuen, niin ihan selkeästi oli havaittavissa, että uusien asioiden oppimisen vaikeus tuli kyllä samantien arvioinnissa esiin. Eli nyt siellä oli ihonhoito-ohjeita ja sitten tätä lääkitystä muutettu, niin selkeästi niiden hallinnassa oli huomattavia puutteita. Mutta sitten jos ajatellaan vielä sitä, että hänellä oli myös tämä hermokipu, käden toimintavaje, joka sitten heti vaikeuttaa ihan tämmöisiä päivittäisiä toimintoja niin ADL-puolelta kuin IADL-puolelta. Eli siinä näkee hiukan niitä semmoisia toimintakykyyn liittyviä tarpeita nytte. Sitten jos ajatellaan, että okei, että me kerätään RiceCreenerin avulla ihan hirveästi tietoa asiakkaasta, mutta tavallaan se ei niin kuin pääty siihen, että jep, me ollaan nyt kerätty tämä tieto ja tässä on nyt sulle palvelut ja kiitos hei. Vaan nyt niin kuin oleellisitahan on se, että mitä ihmettä me sillä tiedolla nyt sitten tehdään. Ja hänen kohdalla ihan jo siinä tiedonkeruun vaiheessa, kun lähdettiin arviointia tekemään, niin tuli haaste siitä, että ne hienosti suunnitellut kotiutukseen yhteydessä tehostetut kotihoidon palvelut eivät koskaan sitten toteutuneetkaan. Eli ovi ei auennut. Eli siinä tapauksessa niin heräs huoli siitä, että jep, me ollaan arvioitu hänet nyt ADL-toiminnoilla, mutta me ei oikeastaan tiedetä mitään muuta kuin se, mitä hän itse kertoo, että miten hänellä on siellä sujunut. Ja nyt jos me mietitään, että asiakas, joka on silleen, että juu, levyn kappaleen tauti ja virhediagnoosia voin varsin mainiosti, eikä minulla ole huolta, niin meille se huoli sitten ainakin heräs. Ja tuossa edellisissä puheenvuoroissakin on näistä, että kuka osallistuu ja ketä kuullaan ja tulehan kaikki kuulluksi, niin hänen kohdallaankin siellä arviointihetkellä oli läsnä omainen palveluntuottaja asiakas itse. Eli tavallaan semmoinen niin kuin monitahoinen tiedonkeruu tämän asiakkaan kohdalla erityisesti myös korostui. Ja siinä oli mun mielestä hyvinkin mielenkiintoista, että omainenhan koki olevansa hyvin yksin ja hänellä oli iso huoli siitä, että mitä jos kaikki on vaan minun varassani. Eli siellä ihan selkeästi hän ilmasi tämmöisiä niin kuin väsymyksen ja vähän toivottomuudenkin tunteita. Ja sitten jos ajatellaan sieltä tuottajapuolelta, että mikä niin kuin heidän näkemys oli siitä, että missä mennään nytten, niin kyllä se hoitokielteisyys on ollut siellä haasteena. Eli asiakas Pirkitta on hyvinkin paljon raamittanut sitä, että mitä tehdään ja milloin ja tehdäänkö ollenkaan ja muuta. Ja sinällään semmoista varsinaista huolta tällä tuottajalla hänen kohdallaan ei kuitenkaan ollut, että he koki, että nyt tilanne on suht samanlainen kuin on ollut vaikka kuukausia sitten. Ja sitten asiakas itse oli sitä mieltä, että eihän tässä ole hätää päivääkään, että menneet on menneitä ja voin varsin mainiosti ja kunhan vaan nyt tästä kuntoudun, niin ehkä semmoinen väliaikainen apu voisi kuitenkin olla tarpeen. Ja kyllähän siellä, niin kuin, jos ajatellaan tiedonkeruuta, niin ihan aito huoli hänestä kyllä heräsi, eli nimenomaan, että lääkehoito toteutuu, miten toteutuu. Ravitsemusasioista oli vähän huolta, että mikä on oikeasti niin kuin määrä ja laatu. Että se, että ihminen syö itse aamupalaa, mutta jos aamupala on näkkileipä, niin onko se sitten hyvä? Tyydytäänkö me siihen? Siinä ihan selkeästi oli havaittavissa eri tahojen välistä ristiriitaa siitä, että ollaanko hänestä kuinka huolissaan ja kuka on huolissaan ja ollaanko ollenkaan. No tästä päästään nyt siihen suunnitelmaan, eli se miten tähän päädyttiin, niin oli hyvinkin tiivistä keskustelua siitä, että kuka on huolissaan ja mistä ja miksi. Ja se ehkä, mitä jos ajatellaan niin kuin palveluohjaajan näkökulmasta, niin kyllähän ihmiselle täytyy perustella se, että hei, minulle herää huoli tästä ja tästä syystä, mitä mieltä itse olet. Vaikka hän ei sitä samaa näkemystä
jakaisi, niin sehän on se meidän tehtävä. Tuoda ne tarpeet myös asiakkaalle itselle kuulluksi ja nähtäviksi, että hei, tämän keskustelun perusteella tämmöinen ja tämmöinen asia herättää kuitenkin huolta. Eli just tämä, että vaikka ei asiakas itse niitä tarpeitaan tunnistaisi, niin kyllä meidän tehtävä on myös häntä herätellä sitä omaa elämäntilannettaan ja niin kuin arkea vähän uudessa valossa myöskin katsomaan, että semmoinen. Mutta hänen kohdalla se oli hauskainen tosiaan tämä motivaatio kuntoutua ja elää niin itsenäisesti kuin vaan suinkin pystyy, oli se, minkä varjolla sitten kuitenkin näihin ehkä palveluohjaajalle heränneisiin huoliin ja myös omaiselle heränneisiin huoliin, niin pystyttiin jonkinlaista suunnitelmaa sitten rakentamaan, mikä lähti hänestä itsestään. Eli nimenomaan tämmöiset tehostetut palvelut vain kuukauden ajaksi. Eli hän ajatteli, että kuukausi kotihoitoa riittää siihen, että hän ei tarvitsisi kotihoitoa enää kuin ehkä sen kerran kaksi viikossa. Ja jos ajatellaan tämmöistä, että miten hänenkin kohdalla palvelut sitten koordinoitui, niin jep, tämä jakso hänelle kyllä järjestettiin, mutta lisäksi sitten vielä fyssarin kotikäynti. Eli jos ajatellaan tämmöistä kuntoutusta, niin mitä ne kuntouttavat sisällöt sinne kotiin sitten on ja muuta, niin fyssarihan on ihan ensisijainen työpari meille tässä. Ja hän kun on niin itsellinen ja kaikki on niin kuin mallikkaasti, niin ehdottomasti hän oli sitä mieltä, että hän itse järjestää ateriapalvelun samalta kuin hänen ystävällään on ja puhelinnumerot ja kaikki löytyy, joten se hänelle suotakoon. Ja lisäksi sovittiin, että tytär sitten hankkii tämän turvapuhelimen, eli siellä oli sitä kaatumista. Hänellä oli vähän epävarmuutta siinä, mutta suoranaisesti hän ei myöntänyt, että hän pelkäisi kaatumista. Ja tämän perusteella sitten sovittiin, että okei, että sama porukka treffaa sitten kuukauden kuluttua. Ja se, mitä siellä nyt ehkä sinne niin kuin kotihoidon toimintoihin tuli arvioinnin perusteella lisäyksiä, oli nimenomaan nyt tähän ihonhoitoon, lääkehoitoon, ruokailuihin ja siihen, että miten siellä ihan oikeasti se arki lähtee sujumaan. Eli ihan tämmöistä havainnointia, arviointia. Ja erityisesti, kun siellä on tämmöinen krooninen kipu, niin myös sitten sen seuranta. Mutta tämmöisellä suunnitelmalla sitten lähdettiin liikenteeseen. Ja sitten jos ajatellaan, no mitä sitten oli tapahtunut, niin tässä ehkä nyt näkee sen meidän työn, miten nyt kukin ajattelee, onko se sitten se hauskanen puoli vai varjopuoli vai miten se nyt sitten kukin ottaa. Eli ei siellä nyt ihan niin mallikkaasti sitten kaikki ollutkaan sujunut, mitä kovin suunniteltiin. Eli hän edelleen oli sitä mieltä, että kaikki on varsin hyvin, eikä hän tarvitse tämmöistä kyllä ollenkaan. Ja hän oli hyvin närkästynyt ja hermostunut. Et jos me mietitään lähtötilanne, että hän on virkeä, hyvä, tuulinen, niin nyt tilanne oli aivan päinvastainen. Ja nyt ne kuntouttavat palvelusisällöt, joihin hän oli aluksi ollut hyvinkin kiinnostunut ja innostunut, ja jees, tämä on se, mitä hän haluaa, niin ei ollutkaan toteutunut yksittäisiä kertoja lukuun ottamatta. Eli hän oli vastustanut näitä hyvinkin jyrkästi. Ja siellä mitä oli tapahtunut, niin kuitenkin esimerkiksi tämä lääkehoito oli lähtenyt sujumaan, eli siellä oli tämän tyyppistä hallintaa ja oppimista sitten tapahtunut, eli ei ihan täysin epäonnistunut kuitenkaan. Ja tämä ateriapalvelu, minkä hän oli, että hän itse järjestää, hänellä on puhelinnumerot, niin ei ollut sitten startannut, että se järjestettiin sitten saman tein. Ja lisäksi tämä turvapuhelinasia tyssäs kyllä suoraan, että siitäkin hän hyvin jyrkästi kieltäytyy, hän ei sellaisia aparaatteja kotiinsa ota. Ja tämä, mikä oli ehkä niin kuin palveluohjaajan näkökulmasta, jos miettii, että riskit on ollut havaittavissa ja ilmassa ja niistäkin on hänen kanssa keskusteltu, niin ehdottomasti hän kieltäytyi kotihoidon palvelujen lisäämisestä, eli tuli vähän niin kuin takapakkia sinne vanhaan suunnitelmaan. Mutta se, mikä tässä oli nyt hyvä, eli siellä oli omaiset ja jo olemassa oleva palveluntuottaja, jotka jakoivat kuitenkin sitä samaa näkemystä ja huolta, joille semmoinen tietynlainen havainnointi, arviointi, varhaisen puuttumisen suunnitelma kuitenkin tehtiin. Eli vaikka sinne niin kuin kotihoidon maailmaan näyttäisi, että no onpa nyt surkeeta, että vain kaksi kertaa viikossa palvelut, niin nimenomaan nyt se koko verkosto oli pystytty valjastaa siihen, että siellä ei semmoista niin kuin akuuttia romahdusta tulisi, vaan pystyttäisiin nopeammin reagoimaan ja herkästi lisäämään sitten apuja, jos niikseen on. Et surullista tietty oli tämä, että kiputilannekin siellä sitten kuitenkin oli vaikeutunut ja ihon tilanne oli mennyt huonommaksi. Eli siellä sitten suorilta käsiltä kotikäynniltä varattiin saman tien hänelle lääkäriaika.
Ja päivittäisissä toiminnoissa niin hän kuitenkin oli suht mallikkaasti siellä sit suoriutunut. Eli tässä ajatellaan, että on hirveästi tarpeita ja asiakkaalla tämmöistä omaa ajatusta ja tahtoakin, että mitä nyt sitten tässä tehdään, niin ehkä itse jos ajattelee, että mitä tästä jäi käteen, niin oli nimenomaan se suunnitelma siihen, kun vähänkin näkyy vihreätä valoa, niin pystytään nopeasti tehosta. Eli kaikki toimijat tiesi, että mitä me nyt sitten tehdään. Että vaikka alkuun tuntui, että oli jotenkin fiasko ja epäonnistui kaikki, niin lopputulos olikin, että ei se ihan näin mennyt. Ja näin ihan meidän kesken voidaan todeta, että taisi mennä 2 viikkoa, niin tuli tuottajalta yhteydenotto, että Birgitta haluaa ehdottomasti kuntouttavat palvelut, ja ne hänelle sitten myönnettiin. Että se oikeastaan oli semmoinen, että asiat jäi muhimaan, mikä mun mielestä on tosi hieno juttu. Joo, mutta sitten olisi seuraava, Mauno. No niin. Mä siirrän vähän paperini tähän, niin mä näen paremmin. Eli otetaan tämä toinen asiakas, keissi. Kyseessä oli tämmöinen 66-vuotias, nimetään hänet nyt Maunoksi. Hän asui yksin kerrostalossa. Hän oli leskeytynyt semmoinen 17 vuotta sitten. Liitosta ei ollut syntynyt lainkaan lapsia, eikä hänellä ollut oikeastaan lähiomaisiakaan siinä verkostona. Ja siellä oli ainoastaan yksi tämmöinen pitkäaikainen ystävä, joka kävi satunnaisesti sitten häntä auttamassa näissä raha-asioissa. Taustalla siellä miehellä oli verenpainetautia, COPD:tä, eturauhasen liikakasvua ja sitten tämmöistä pitkäaikaista ahdistuneisuus- ja pakko-oireista häiriötä. Ja sen lisäksi hän oli saanut sitten viime vuoden puolella 2 aivoinfarkti. Ja se, miksi me sinne kotikäynnille mentiin oikeastaan, että tuli tuolta kotihoidon puolelta pyyntö, että tehdä arviointikäynti uudelleen asiakkaalle. He koki, että asiakas tarttisi säännöllisesti suihkuavun heiltä, että hän asti sitä apua ei ollut. Siellä kotikäynnillä sitten oli mukana oli palveluohjaaja, oli asiakas itse ja sitten tuli tämä ystävä, kuka näistä raha-asioista oli hoitanut, niin paikan päälle myöskin. Ja kuten Elina tuossa sanoikin, että me sieltä RAIn puolelta saadaan niin tietynlaisia mittareita ja tietoja kerättyä, niin Maunon kohdalla todettiin, että siellä hänellä tämä fyysinen toimintakyky oli kyllä edelleen melko hyvä. Siellä ADHL-pisteet nousi jonkun verran, mutta ne tuli oikeastaan siitä, että sieltä oli kotihoito joutunut häntä ohjaamaan erilaisiin toimintoihin. Eli juurikin tätä suihkuapua he oli ruvennut sitä asiakasta muistuttelemaan ja ohjaamaan, että nyt olisi varmaan tarve käydä pesulla. Sen lisäksi siellä oli pukeutumisen apu jonkun verran annettuna ohjauksena. Ja asiakas itse vielä kävi ulkona säännöllisesti. No, nämä ulkonakäymiset suuntautui pääasiassa siihen lähikauppaan, missä hän kävi ostoksilla. Hän oli kertaalleen kaatunut siinä kauppareissun yhteydessä, josta hän sanoi, että oli jonkun verran tullut pelkoa, mutta oli kumminkin sinnikkäästi edelleen lähtenyt sinne reissun päälle. Ja tämä ateriapuoli, hän huolehti siellä aamupalat, iltapalat ja sitten hänellä oli tämmöinen menumaata ateriapalvelu käytössä. Hän sitä kotihoidon tuella pystyi vielä hyödyntämään. Ja kotitöistäkin hän pystyisi kumminkin suoriutumaan tiskeistä ja pyykeistä oman tahtinsa mukaisesti. Ja voimavaroiksi voidaan oikeastaan hänen kohdallakin myöskin todeta, että hänellä oli sikäli hyvä tilanne, että siellä ei ollut mitään kipuja kiusana, eikä oikeastaan mitään semmoisia akuutteja terveydellisiä oireitakaan, että hän itse koki kaiken kaikkiaan tilanteensa oikein erinomaisen hyväksi. Ja toimintakyvystä tuossa mä sanoinkin, että hän oli tosiaan kertaalleen kaatunut. Hänellä oli siitä semmoista pelkoa ja hänellä oli kyllä siellä kotona rollaattori hankittuna, mutta kuten Birgitan tapauksessakin, niin se oli vähän satunnaista sen rollaattorin käyttäminen valitettavasti. Ja se, että siellä voimavaroista huolimatta hänellä oli myös sitä kognition alenemaa ja sen lisäksi hänellä oli tämmöistä alkoholiliikakäyttöä. Ja sitten tietenkin nämä hänen psyykeongelmat jonkun verran yhdessä aiheutti siinä arjessa tätä aloitekyvyttömyyttä ja heikentynyttä suoriutumiskykyä. Erityisesti tosiaan vaikka hän nyt niistä tiskeistä ja pyykeistä huolehti, niin se esimerkiksi asunnon siivous oli hyvinkin alkeellista ja puutteellista. Ja tämä hygieniahoito tässä on uudestaan mainittu, eli siellä oli tämä suihkussa käynyt, oli ihan toistuvasti jäänyt viikkotolkulla väliin. Ja ravitsemuksen suhteet, vaikka hän nyt tosiaan toimi siellä, teki niitä aterioita, mutta sitten kävi ilmi, että niitä aterioita jäi myöskin toistuvasti syömättä. Eli sikäli se ei toteutunut ihan suunnitellusti.
Ja taloudellisissa asioissa oli tämä ystäväapuna, niin kuin mainitsin, ja lääkehoito oli sitten taas kokonaisuudessa ollut jo pitkään kotihoidon valvotuissa olosuhteissa toteutettuna. Ja asiakas itse nosti siellä erityisesti esille tämmöistä pelkoa lääkkeiden vähentämisestä. Siihen ei oikeastaan löytynyt mitään syytä, mistä tämä pelko oli syntynyt. Ja sitten hän oli kaiken kaikkiaan tyytymätön kotihoidon toimintaan. Ja erityisen iso murhe, mikä hänellä oli siinä käynnillä toistuvasti esille, oli, että hänen levysoitin oli mennyt rikki. Ja se hän häiritsi. Ja se saatiin aika hyvä kokonaiskuva siitä asiakkaan tilanteesta, johtuen ihan siitä, että siellä oli tämä ystäväpaikan päällä, kuka kertoi siitä arjesta. Ja sitten totta kai kotihoitoon otettiin myös yhteyttä ja heidän mielipide otettiin huomioon, mitä siellä on tapahtunut. Asiakas itse oli erityisesti edelleen sitä mieltä, että suihkutus kahden viikon välein olisi ihan riittävä, mutta että siellä tehtiin kovasti perusteluja hyvän hygienia ihonhoidon puolesta, että minkä takia tämä viikoittainen apu olisi tarpeen ja päästiin yhteisymmärrykseen siitä ja saatiin se lisättyä sinne palveluihin. Näitä muita, mitä sieltä tuli ilmi näitä hygienian puolen lisäksi näitä haasteita, oli just tämä pelkotilanne ja oli tämä alkoon liikakäyttö, ravitsemuspuolen ongelmat, että näihin asioihin asiakas ei ollut lainkaan motivoitunut tekemään muutoksia. Että vaikka ne tarpeet sieltä tunnistettiin, niin niihin hän ei ollut motivoitunut tekemään muutosta. Ja fysioterapeutti lähdettiin kanssa konsultoimaan ihan siitä syystä, kun siellä on se kaatuminen ollut, mutta todettiin, että asiakkaan motivaatio tässäkään kohtaa ei riitä mihinkään tämmöiseen oikein aktiiviseen kuntouttamiseen. Ja muuten näitä tosiaan näitä jatkohoitoja, mitä hänelle suunniteltiin, siellä oli tämä edunvalvonta, laitettiin vireille, koska ystävä koki, että hän ei halua missään nimessä jatkaa aina näiden raha-asioiden puolesta. Ja tuli jalkahoitajaa ja talonmiehen järjestettiin asunnon korjaustöitä tekemään. Mä menen vähän tälle pikimmit, että päästään syömään. Niin sitten tämmöinen lyhykäinen yhteenveto oikeastaan näistä meidän asiakastapauksista. Että siellä tosiaan nähdään, että molemmilla oli tämä CPS-mittaritulos 2/6, eli se kognitiosuhteen on sen lievä häiriö todennettu. Et Pirkitalla siellä taustalla oli etenevä muistisairaus ja sitten taas Maunon kohdalla siellä on nämä aivoinfarktit, mitkä on tapahtunut ja vaikuttaa siihen kognitioon. Maplen puolella molemmilla oli palveluiden tarve suuri. Ja IADL-puolella oli pientä eroa, Pirkitan kohdalla oli hiukan korkeammat pisteet, mitkä todennäköisesti johtui myöskin siitä, että hänellä oli hyvä omaisläheisverkosto, ketkä jonkun verran huolehti niistä käytännön asioista. Ja tässä oikeastaan mitä ollaan laitettukin, että se, että vaikka ne pistemäärät asiakkaiden kohdalla saattaa näyttää suht samoja, niin taustalla tosiaan voi olla täysin erilaiset syyt, tilanteet, heidän toimintakyky on kaiken kaikkiaan voi erilainen. Ja esimerkiksi Pirkitankin kohdalla hän oli just vastikään kotiutunut sairaalasta. Sitten taas, että Maunolla oli jo pitkään stabiilitilannessa ja kotioloissa kotihoidon turvin. Joo, tosi nopeasti. Eli jos ajatellaan nyt ihan RAI-screeneriä työvälineenä ja ylipäätänsä on se RAI-väline sitten ehkä mikä tahansa, niin meille se ainakin on tiedonkeruun ja arvioinnin työväline. Eli se on se, että me kaikki kerätään samansuuntaista, samanlaista, samoin rajattuakin tietoa asiakkaasta, mutta tämähän ei ole tarkoita sitä, että mitään muuta ei voisi kysyä eikä voisi mihinkään koskaan syventyä. Et se on tietynlainen pohja. Ja jos ajatellaan, että mihin kaikki tähtää, on se, että me saataisiin asiakkaasta ajantasainen kuva. Mikä on se hänen toimintakyky, mitä hän tarvitsee, mitä hän itselleen toivoo, mitkä on hänen tavoitteet, mitkä on hänen voimavarat. Niin sen pohjaltahan se koko palvelusuunnitelmahan sitten rakennetaan. Ja se ei ole niin, että me voidaan ulkoistaa itsemme, että me tehtiin RAI ja tässä on lopputulos ja tässä on sulle palvelut ja se on siinä. Eli kyllä siinä tarvitaan nimenomaan se ammattilaisen ammattitaito, se tietynlainen kuuntelukyky ja ymmärryskyky ja nimenomaan sellaiset hyvät vuorovaikutustaidot. Ja se, mikä tässä on nimenomaan hyvä, että mehän tehdään, siis arviointi itsessään on samansisältöinen. Ja tietynlainen sehän luo sitten, että kuka seuraavaksi nämä henkilöt kohtaa, niin me puhutaan jo samaa kieltä. Ja me pystytään havaitsemaan ehkä asiakkaan toimintakyvyssä tapahtuneita muutoksia suuntaan ja toiseen. Onko joku parantunut, onko joku huonontunut, onko tietyistä suunnitelmista huolimatta tilanne ennallaan. Eli kyllähän me saadaan asiakas pinnaltakin sitä, että onko tämä touhu mitenkään vaikuttavaa, mitä täällä on tällä hetkellä tehty. Vai onko nimenomaan stabiilitaso alun perin ollutkin tavoitteena.
Ja tuohon nyt on vähän listannutkin, että siis tieto, mitä kerätään, on hyvinkin monipuolista. Eli siellä on erilaisia, että minkälaiseksi ihminen itse kokee terveydentilansa, ja se on aivan täydellinen kysymys, varsinkin kun silloin, kun sitä kääntää vielä niin päin, että no minkä pitäisi muuttua, jotta sä olisitkin vastannut vaikka, että erinomainen. Niin sieltähän me saadaan heti jo tietoa siitä, että mikä tälle ihmiselle ihan oikeasti on ihan äärettömän tärkeää. Se, mistä niin kuin itse ainakin kokee, että nyt saadaan ne tarpeet, voimavarat ja myös sit ne semmoiset riskit. Me pystytään rehellisesti puhumaan huolesta. Me pystytään ihan suoraan puhumaan, että hei, nyt kun sulla on tilanne tällainen, niin tässähän voisi olla tällaista ja tällaista riskiä tai huolta aiheuttaa tämä ja tämä. Niin mitä mieltä itse olet, mitä tälle voitaisiin tehdä ja näin poispäin. Eli siinä saadaan eri tavalla asioita käsittelyyn, yhteiseen käsittelyyn. Mitäs meitä muuta oli? Sitten ihan lyhyesti vielä tuosta ratkaisukeskeisyydestä, mikä nyt itse asiassa jo on tässä nyt jo aikaisemmilla dioillakin jo väläytelty. Eli kaikki lähtee siitä, että se tieto, mitä saadaan, on monipuolista, ja mä itse tykkään erityisesti tuosta myönteisyydestä, eli niin kuin mekin oltiin aloitettu niistä voimavaroista. Ja se on oikeastaan se, että ihmiselle pitäisi aina myös antaa palautetta. Että vaikka me puhutaan, että niin sä olet nyt sairastunut ja joo, sulla on nyt tilanne muuttunut, niin aina pitäisi tuoda esiin myös se, että vitsi, että hei, onpa hieno kuulla, että sulla tämä ja tämä meneekin mallikkaasti. Silloin se yhteistyön tasokin on hieman erilaista, että jes, mä arvostan sua ja sulla on hienosti menee nämä ja nämä asiat. Pikkupuutteet on, mutta hei, eiköhän me löydetä ratkaisu. Eli vaikka helposti niin kuin tässäkin niin kuin ajatellaan, että jos puhutaan tarpeista, niin me lähdetään aina siitä, että tämä on nyt iso ongelma, joka pitää vain ratkaista. Niin tavallaan toi myönteisyyden mukaanolo siihen koko työhön on kyllä niin kuin todella tärkeää. Ja tämä on se keino, miten nimenomaan asiakkaan kanssa yhdessä pitäisikin suunnitella sitä, että mitä sä tavoittelet, miten siihen päästään ja mitkä on ne pienet askeleet, jotka tämän mahdollistaa. Tähän on niin kuin se ideaalitilanne. Ja ehkä tuommoinen niin kuin yhteistyö ja tasavertaisuus tässä on se tärkein, että minä en voi täysin ulkopuolisena sanoa, että hei, tämä on sulle kaikkein parasta ikinä, vaan hänen pitäisi se itse sitten hiffata. Ja se on myös mun tehtävä auttaa siinä, että häntä herätellä siihen, että mikä tähän ongelmaan tai tilanteeseen on hänen kannaltaan se paras mahdollinen ratkaisu ja minkälaisia vaihtoehtoja on. Tuosta osallisuudesta päivän teeman mukaisesti, niin sen verran vielä, että kuitenkin tavoitehan on se, että me saataisiin asiakkaan näköiset lopputulokset. Juurikin tämä, että miksi joku ongelma on olemassa, mikä siellä on taustalla, mutta myös sit se, että mitä mieltä asiakas itse on ja mitä hän itse toivoo. Niiden mukaan se sitten rakentuu. Sitten vielä muutama sana haasteista ja sitten lopetamme. Joo. Pääsette ihan just syömään. Tuossa olikin tosiaan Mäkelä Matin puheenvuorossa aikaisemmin jo käytiin ehkä jonkun verran tämä sama asia kanssa läpi, mitä mekin ollaan tunnistettu omassa työssämme. Eli se, että saadaan hirvittävän paljon tietoa totta kai sitä RAI-arvioinnin perusteella siinä käynnillä, mitä asiakasta ja omaisia heitä haastatellaan, mutta nimenomaan se, että siinä tietynlailla kriittisesti täytyy ajatella sitä tiedon luotettavuutta ja sitä syvyyttä, eli jos asiakas itse on hyvin voipunut, hän on esimerkiksi just kotiutunut sairaalasta, miten hän kykenee jaksaa osallistua arviointiin, mikä hänen oma motivaationsa osallistua, kuinka kiinnostunut hän on nimenomaan ja halukas vastaamaan näihin esitettyihin kysymyksiin. Ja sitten totta kai toki se, että jollei siellä ole sitä omaisläheisverkostoa antamassa myöskin sitä arvokasta lisätietoa, niin saattaa olla, että se tiedon syvyys on hiukan heikompi. Ja sitten toisinaan tosiaan käy sillä tavalla, että nämä huolet eivät vastaa oikeastaan, että asiakas esimerkiksi saattaa olla täysin eri asioista huolissaan, mitä palveluohjaajan näkökulmasta tulee esille. Maunon tapauksessa esimerkiksi on hyvä esimerkki tämä alkoholi- ja ravitsemuspuoli, että selkeästi haasteita ja tarpeita tunnistetaan, mutta asiakas on täysin eri mieltä asiasta. Ja se, mitä Elinakin tuossa sanoi, just tosiaan se motivoiva työ, niin kaikki miksi kysymykset ynnä muut, että se nimenomaan näissä tilanteissa on ehkä se semmoinen merkityksellinen puoli. Toki siinä on tietynlaiset rajoitteet, että jos asiakkaan kognitio on kovin alentunut, että miten paljon sitä motivoivaa työtä pystytään tekemään. Ja sen verran vielä välillä tulee esille näitä asiakkaan toiveita, tarpeita, mitkä ehkä on aika kovia, eikä niihin pystytä ehkä realistisesti vastaamaan. Kärjistetty esimerkki saattaisi olla, että asiakas haluaa hoitajien läsnäoloa 24H, mutta hän ei ole esimerkiksi valmis maksamaan siitä. Hyvin kärjistetty esimerkki.
Mutta juurikin tämä, mitä Matti aikaisemmin tuossa sanoi, että myöskin se asiakkaiden tarpeiden todellinen ymmärtäminen on ehkä se haaste. Ja erityisesti tässä meidänkin kotikäyntien yhteydessä, että me tehdään yksittäinen kotikäynti, nähdään asiakas yleensä yhden ainoan kerran, ja siinä käydään hirvittävän paljon asiaa läpi, tunnistetaan niitä erilaisia tarpeita, asetetaan ehkä tavoitteita asiakkaiden kanssa, käydään kaiken kaikkiaan sitä läpi sitä tilannetta, niin siinä on omat haasteensa ilman muuta. Kiitos.